Moi kaikki! Mä ajattelin, että mä jaan tänään, että miten mä teen semmoista päänahkasuihketta, joka auttaa mun mielestä tosi hyvin silloin, kun mä esimerkiksi mulla on vähän tunkkane olo ja tuntuu, että tarvitsisi jotain vähän freesiä siihen päänahkaan. Ja sit myös silloin, jos musta tuntuu, että se on ollut kuiva ja vähän huonosti, haluaa, että se tarvitsisi vähän ehkä apuukin se päänahka, niin toi piparvinttu on semmonen ihanan viilentävä. Se viilentää ja antaa semmoista freesiä siihen. Laventeli on sitten taas semmoinen ihana rauhoittava. Ja sitten toi frankincense, se tekee tosi hyvää soluille ja siinä on, se on myös tekee tosi hyvää sillä päänahalle muuten. Ja mitä mä teen, niin mä laitan vaan tämmöiseen pikkupulloon melkein täyteen vettä. Ja sitten mä laitan pari tippaa noit kaikkiin. Ja me ollaan käytetty sitä tosi paljon ja mun leikki-ikäinen poika käyttää sitä myös. Hänellä on joskus myös vähän kuiva päänahka ja mä joskus laitan sitä myös hänelle ja kannattaa aina ravistaa ennen kuin käyttää.